Toni näytti vähän 10 sekuntia reilu, siellä lähti ajasta, meikäläisen ajasta pois. Sä lähdet tästä jenkkeihin ja mä jatkan tämän kanssa höyläämistä. Mä soittelen sit kun siellä ajat alkaa olemaan 1.30. Joo, mä voin laittaa ohjeita, sulle vielä tulee. Hyvä! Se on siinä! Yes! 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 Toni Vilander. Moi, mun nimi on Sampsakurri. Muistatko, kun pari viikkoa sitten ajeltiin vähän kisaa tuossa iRacingissä ja silloin oli vähän puhetta, että jos ajat alkaa paranemaan ja ajetaan jopa sun ajan alle, niin soitellaan. No nyt on se tilanne, että toi meidän kameramies on ajanut paremman ajan kuin sinä ja minä on ajanut paremman ajan kuin sinä, niin mahtaisiko siellä Ferrarilla olla jotain tallipaikkoja vapaan? Tää katkes. Onkohan siellä Daytonassa jotenkin huono kuuluvuus? No joo, rehellisyyden nimissä. Noi Tonin ajat oli tosiaan ajettu semmoisen 2-3 kierroksen aikana, kun hän keskusteli ja puhui mun kanssa samalla. Eli ei varmastikaan edusta sitä Tonin parasta ja alhaisinta kierrosaikaa. Mutta meille se oli kuitenkin hyvä haaste päästä vähän tähän sivumaailmaan käsiksi ja yrittää alittaa sitä aikaa. Viime video kuvattiin aika lailla heti, kun oltiin saatu tää simulaattori kasaan, tietokone asennettua ja peli asennettua. Aika lailla semmoiset aidot ensituntumat. Sen jälkeen me sitten viime viikolla vähän miten se nyt sanois sitten, pienimuotoisesti kisailtiin Meharin eli kuvaajamme kanssa. Joka päivä siinä kumpikin paranteli tulosta. Aika rupesi tippumaan sieltä useilla sekunneilla sitten päivien aikana ja vihdoin päästiin sinne Tonin ajan tuntumaan 1:31 ja vähän päälle. Tällä videolla käydään nyt muutamia semmoisia asioita ja asetuksia läpi, mitä ei sillä viime videolla käyty, mutta mitkä meillä oikeastaan sen ensimmäisen viikon aikana tuli vastaan tätä iRacingia pelatessa. Ihan ensiksi kiitos kaikille katsojille palautteesta. Täältä Thrustmasterin laatikostahan löytyi semmonen kumivastus tuohon jarrupolkimeen, millä se jarrupolkimen etäisyys saatiin pienennettyä hyvinkin paljon paremmaksi. Eli se jarrupolkimen etäisyys oli sen jälkeen enää muutamia senttejä. Ja sen jälkeen vielä säädettiin täältä iRacingista tätä jarrujen force factoria. Se on vakiona 1.8, me säädettiin se 2 ja sen pitäisi sitten vähän mukauttaa näitä Thrustmasterin jarruja kohti load cell jarrujen tuntumaa. Sitten seuraavaksi FOVin eli Field of View näkökentän säätö. Se tapahtuu silloin, että otetaan mitta käteen, mitataan näytön leveys ja sitten mun silmien etäisyys tästä näytöstä. Sen jälkeen netistä edracing.com-sivusto, mihin syötetään noi arvot, joka laskee sitten ton FOV-arvon, joka asetetaan tänne iRacingin asetuksiin. Sitten viimeisenä force feedback-asetukset, eli tämän ratin force feedback, värinäpalautin. Eli ensin täältä Thrustmasterin omista asetuksista ajureista Gain välilehdeltä säädetään tämä overall strength 100%, constant 100%, periodic 100%, sitten spring ja damper 0%. Näihin löytyy näihin säätöihin ohjeet, ihan hyvä video YouTubesta tähän Thrustmasteriin erityisesti tarkoitettuna, joiden ohjeita me nyt noudatettiin, koska tällä aloittelijana täytyy jostain lähteä liikenteeseen. Sitten täältä iRacing-pelin asetuksista Force Feedback-valikosta. Täältä tämä Strength säädettiin ensin 12, tämä Wheel Force 3.8, video taidettiin mainita 3.9 tai 4 Newton-metriä, sitten Damping 0 ja Minimum Force 0.6. Ja täältä oli tämä Use Linear Mode pois päältä, Reduce Force when Parked pois päältä, Enable Force Feedback tietenkin päällä. Sen jälkeen mentiin sitten ajamaan peliin pari kierrosta. Sitten kun on pari kierrosta ajettu, niin tähän tulee semmoinen auto-nappi ja sitä painetaan, niin tämä peli sitten säätää sen meidän ajamisen perusteella tälle ratille sopivat asetukset. Tämmöisillä säädöillä me nyt ajettiin viime viikko tällä Thrustmasterilla, varmaan joku 10 tuntia per nuppi ehkä. Ja sitten vielä kaikki huipentui tosiaan viime perjantaina tuohon live-striimiin. Paikalla oli muutama 100 katsojia, kun vihdoin molemmat meistä alitti sen Vilanderin ajan. Ei voi kämmät enää. Ei voi kämmät enää. Hyvä, -40. Nyt menee muuten perhana mikä tulos. 1,6. Miten ihmet? 1 minuutti 31,6. Se on siinä. Ai että.
Ai että mikä. Ai että mikä. Voiko tää enää niinku julmempaa olla? Se oli nyt tommonen ihan hyvä aika meille. 1.32, alle 1.33 on meillä on hyvä aika. Nyt oli erinomainen startti. Erinomainen startti. Mä en tämmösiä startteja mä en oo saanut. Ja nyt lakkaat Uskotteko kotona? lakkaat tyrimästi sitä tähän ekaan mukaan. No toka jo. No, ekaa tässä näin. Hyvä, ei oo tähteä. Ei mitään. Vähän tultiin takkiin tos ehkä. Aika vaan, mun mielestä se on lisää. Mun mielestä se on 0.2. Keskitys. Hyvä. Hyvä. Keskitys. Hyvä. Nyt ei pitkästi nyt viimeisen. Hyvä! Se on siinä! Yes! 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 No niin, nyt on sitten aika siirtyä näihin rajumpiin vehkeisiin. Ja samalla kun toi Tonin aika on nyt alitettu, niin me tarvittaisiin joku uusi haaste. Eli Toni itse tai joku Tonin kaveri, mitä sieltä F1-studiosta nyt vaikka löytyy, Mika Saloa ja Heikki Kovalaista, joku iRacing-rata, joku auto, vakiosäädöt, joku rento aika pöytään, kiitos, niin me voitaisiin yrittää sitä kenties alittaa. Saataisiin jotain haastetta tähän tekemiseen. Kierrosajan suhteen meidän on ihan turha lähteä mitään maailman parhaita aikoja tai jonkun ammattilaisen kaikkein parasta aikaa yrittää alittaa, koska meillä niitä ajopäiviä nyt on 2-3 vasta takana. Eli joku semmonen kohtuurento veto, mikä meiltä nyt kuitenkin vaatisi vähän tekemistä, että saataisiin ylipäätään kiinni. Mutta joo, nyt toi Trustmasterin setti on nähty ja koettu, joten nyt on aika sitten siirtyä päivittämään ultimaattiseen ajosimulaattoriin. Joten seuraavalla videolla sitten isketään noin kiinni ja tutustutaan vähän miten ne vaikuttaa ajamiseen, ajotuntumaan ja kenties kierrosaikoihinkin. Jos tykkäsit videosta, pistä yläpeukku. Jos tämmöiset suomenkieliset tekniikkaiset videot kiinnostaa tai tämä ajosimulaattorisisältö kiinnostaa, niin tilaa ihmeessä meidän kanava. Kiitos. Lisää rautaa taas seuraavalla videolla. Moro! Se on siinä! Yes! Yes! Ja sieltä! Ja sieltä! Miksi ei se paras? Ei mit... Off track! Mikä juttu? Ei